Tervetuloa aamukahville. Tänään mä haluaisin kertoa teille, miten mun mielestä kannattaa opiskella kieltä. Mä itse olen opiskellut montaa kieltä. Mä olen opiskellut englantia, ruotsia, ranskaa, espanjaa, saksaa, venäjää ja viroa ja kiinaa. Mutta puhunko mä niitä? En. Mä puhun englantia, espanjaa ja kiinaa. Englantia siksi, että se oli ensimmäinen kieli, jota mä aloin opiskella. Mä olen kuullut sitä paljon, mä olen käyttänyt sitä paljon, mutta mä olen myös opiskellut sitä monta vuotta. Espanjaa mä aloin opiskella yliopistossa. Kun mulle tuli ensimmäiset espanjankieliset opiskelijat, jotka kysyivät tauolla, että toimiiko tämä kopiokone. Mä vastasin heille, että ui, ranskaksi, ui. Siitä tuli hyvä vitsi, mutta sen jälkeen mä ymmärsin, että osatakseen jotakin kieltä, sun täytyy vaan puhua. Ensimmäisestä päivästä lähtien sun täytyy puhua. Kun mä aloin opiskella kiinaa, mä ajattelin heti, että nyt mä itse kokeilen sitä, mihin mä itse uskon opettajana. Ja koska tietenkin mä olen kielen opettaja, oli välillä tosi vaikeeta olla kysymättä opettajalta, että miksi. Mutta niin mä tein. Mä päätin, että nyt tämä riittää, mitä mä nyt kuulen, mä pystyn sanomaan tämän. Ja vielä tärkeämpää, mä päätin heti alusta asti, mä puhun tätä kieltä. Vaikka mä kuulostan idiootilta, vaikka kaikki ei ymmärrä, mitä mä puhun, mä puhun. Mä avaan heti suuni ja puhun. Kun mä tulin ensimmäisen kerran Kiinaan, niin lentokentältä, kun otettiin taksi, mä sanoin taksikuskille, että Woman Shui Fanlanren. Eli olemme suomalaisia. Taksikuski ei edes ymmärtänyt, että mä vaihdoin kieltä. Mutta siitä se lähti, pikkuhiljaa. Ja nyt voi sanoa, että mä pystyn, en puhu täydellistä kiinaa, joskus kuulostan edelleen idiootilta, mutta mä pystyn hoitamaan asiat. Ja niin mun mielestä kieltä pitää opiskella. Heti sano, minä puhun suomea. Joka päivä katso peiliin aamulla ja sano, minä puhun suomea.